tämän uuden levyn kanssa, että mistä esimerkiksi tämä levyn nimi sitten, että loppuuko se kärsimys vaan unessa? No mä en kyllä osaa itse nyt vastata siihen sen enempää, että ehkä sitten tämä levyn kuunteleminen voi avata sitä levyn nimeä, ja se tämä levyn nimihän on sisältyy tähän B-puolen tokavikan biisiin Krapulassa töihin, joka on semmoista tietynlaista niin kuin eskapismia, onko se sana, että siihen se perustuu. Kyllä varmaan on monelle semmoinen tilanne tuttu, että ajattelee, että olisinpa vaan unessa ja ei tarvitsisi sietää tätä paskaa, mitä se paska sitten onkaan. Mm. Ja aina jos on joku, no ei tarvitse edes olla kauhea elämäntilanne, mutta joku ahdistava paikka ja sitten on nukkumassa hyviä yöunia ja sitten herää aamulla sille ei paska, miksen mä vaan voisin niin kuin nukkua, että tätä tilannetta ei olisi. Näin mä sen ajattelen itse. Joo, tuttu tilanne. Vaikuttiko tämä niinku ihan yleinen tilanne täällä maailmassa tähän teidän levyn tekoon ja nauhoituksiin ja miten paljon, että sieltä et biisin nimi ei sitten kuitenkaan ollut koronassa töihin? En ole niinku itse ainakaan koe, että mitkään tämmöiset niinku ajankohtaiset asiat olisi vaikuttanut suoraan ainakaan niin yhteenkään levyn kappaleeseen tai sen millään tavalla. Että siihen äänitystilanteeseenhan ne vaikutti silleen, että Sipe ja Jyrki kävi keskenään äänittämässä nuo laulut, koska siitä oli tullut siinä niin kuin, oliko se silleen, että pohjat oli äänitetty ja sitten tuli niin kuin se ensimmäinen lockdown. Joo. Ja sitten se ei ollut silleen suositeltavaa, että kerännytään tai liikutaan ympäri Suomea. Niin sitten Sipe ja Jyrki kävi keskenään siellä Jyväskylässä tekemässä sen loppuun. Muuten olisin varmaan itse ainakin ollut mukana mielelläni siellä, mutta sille ei vaikutti siihen prosessiin. Mutta biisit oli kuitenkin jo ennen koronaa valmiina. Niin, totta. Sinähän sä sanoit, että joo, ei tietenkään vaikuttanut. Että eihän ainakaan, joo, kaikkihan oli jo tehty ihan valmiiksi ennen kuin tämä levy alettiin silleen valmiiksi asti tekemään. Mm. Ja kyllä se tuntuisi tässä tilanteessa aika, tai mä oon ainakin niin kyllästynyt tähän vaikka koko korona-aiheeseen, niin en keksi tympeämpää biisin aihetta kuin se, että ei varmasti, että varmaan kaikki eletty elämä sitten vaikuttaa tulevaisuuden biiseihin aina, mutta niin kuin alleviivatusti, niin päivän aiheesta puhuminen on myös aika tylsää ja se on helppo tai varma tapa saada niistä sellaisia lyhytikäisiä sanomaltaan helposti. Tai sille, että joku maksamme velkaahan on aika niin kuin silleen, sehän on vaan sellainen naivi tai niin kuin ajankohtaisemmat biisit, niin on nyt vähän hassuja nykyään. Mm. Ellei sitten satu jotenkin jotakin hyvin yleisluontoista käsittelemään sinne samalla, mutta ei ehkä siitä kyllä puhutaan jo ihan tarpeeksi näistä päivän polttavista ilman, että meni erikseen puututtaisiin. Mm. Ja sitten musta Jyrki tekee aika hyvin silleen, että sanotuksissaan se saattaa puhua jostain ihan arkipäivän asioista hauskallakin tavalla, mutta sitten se jotenkin se merkitys on siellä, niin kuin, siellä taustalla silleen kokonaisuutena sillä taustalla oleva, tai että niin, miten tämän laittaa paremmin sanoiksi, mutta en tiedä, no joo, ymmärretyksi. Joo, no esimerkiksi tämän minikrippussin tarinaahan on arvuuteltu, että mistä on niin kuin kyse. Niin, no siinähän ei nyt, siinähän on kaikki ihan niin kuin just, niin kuin siinä laulussa sanotaan tosiaan, että olin tuolla Runnin Rokissa Iisalmessa ja se oli minikrippussi maassa.
Ja katsoin itse, että onko siellä niinku mitään sisällä. Että... Ja se oli tyhjä. Mm. Esimerkiksi bussia, niin kun katsoin vähän matkan päästä ja joka toinen ohikulkija suunnilleen niin teki saman kuin itsekin, että katsoi sen, että onko siellä bussissa mitään sisällä. Tämä on niin kuin esimerkki sellaista lyriikasta, missä on tosi tarina vaan niin kuin tallennettu, mutta sitten toisaalta se tulee kertoneeksi jotain ehkä suomalaisesta tai ainakin savolaisesta festarikulttuurista. Että pienestä isompaan. Niin, niinpä. Kyllä se näin nimenomaan on. Joo, mitkä teidän omat fiilikset tuosta levystä ihan kokonaisuudessaan nyt sitten on, kun noi biisit on kuitenkin ymmärtääkseni sitten ollut valmiina jo aika kauan ja nyt sitten ne tulee niin kuin uudestaan vähän niin kuin pintaan teille, kun ihmiset alkaa antamaan palautetta, niin ja mitkä ne omat fiilikset tällä hetkellä on? Tosi hyvät. Siis, mun mielestä tuossa tuli tosi hyvän kuulonen levy. Mä oon itse ainakin tosi tyytyväinen, että tehtiin se siellä Jyväskylässä sen Pekka Tuomen kanssa. Se äänitti sen hyvin ja miksasi sen hyvin ja se kuulostaa onnistuneelta. Ja silleen itse ainakin seisoo sen takana. Joo, ja sitten oli hyvä tilanne, että Jyrki oli tehnyt tosi monta kipaletta, ja mitä oltiin treenattu, ja silleen, että pystyttiin sieltä valikoimaan niin kuin parhaat, että jäi vielä muutamia silleen ulkopuolelle, tai että saatiin niin kuin karkkipussista valita ne parhaat. Ja en sano, että niin kuin pahimmat jäi pois, tai silleen, että ne on vielä silleen, ja ne ei jää roikkumaan mun mielestä, tai että niillä voi tehdä vielä jotain. Niin, ja kun sanoit äsken toi, että Jyrki teki, mutta niin, mutta siis oli tehnyt, mutta siis treenattiin. Ettei nämä teillä niin. Puoleen väliin, ja sitten se kyllä niin kuin oikeasti valmistuu vasta sitten, kun päästään yhdessä ne tekemään. Joo. Mutta tämä oli kyllä mieluisa levy silleen, että tuossa oli biisejä oli kertynyt pitkältä ajalta ja niitä oli niinku, osa oli soitettu just keikoilla pitkään ja osa oli ihan uusia. Ja sitten kuten sanottua, niin siinä oli paljon mistä valita ja saatiin siitä niinku, tosi toimiva kokonaisuus omasta mielestä. Ja sitten oli myös mukavaa, kun usein on sattunut silleen, että ehkä noita albumeita ei ole niin hyvin vaikkapa kriitikot ymmärtänyt kuin me itse, niin kiva, että nyt ollaan enemmän oltu samalla sivulla sitten, että olen tykännyt kaikista meidän levyistä, mutta kyllä tästä varmaan eniten ja aina varmaan uusimmasta eniten, mutta kyllä tämä on, niinku, on ollut kiva levy tehdä ja soittaa ja sitten saattaa ihmisille kuultavaksi. Ehdottomasti. Kyllä. Joo, puhutaan sitten ehkä vähän punkista. No ensinnäkin oletteko te punkkibändi? Ja sitten ehkä siihen jatkoksi, että kuin tärkeä teillä on tämä niinku vähän punkkiin liittyvä tee se itse mentaliteetti ja kuin pitkälle sitä viedään niinku seksihulluissa? No mulle se käy, että ollaan punk-bändi. Sitähän sitä nyt varmasti ollaankin, mutta toisaalta ei tietenkään, tai voisi sanoa jopa, että ei tietenkään jaksa enää niin kuin tehdä mitään töitä sen eteen, että niin kuin oltaisiin jotenkin erityisesti punk-bändi. Että sitähän se nyt taitaa kuitenkin olla. Ja se itse meininki on ihan luontevaa ja miellyttävää ja vähän niin kuin ei, niin kyllähän se sellaista tee se itse touhua
aika pitkään on. Pitkälti on. Joo, tämä on varmaan seksi ollut on punkkia ja rock and rollia ja vaikka mitä sitten. Et en mä tiedä, mä en koe itse tosin olevani punkkari, vaikka mä oon kuunnellut punkkia ja soittanut sitä pienestä pojasta, mutta et ehkä voi olla, että me ehkä bändinä ei niinku hirveästi mietitä olevamme niinku punk-bändi tai mietitään yli porukka, joka tekee musiikkia, mikä tuntuu stimuloivalta. Mutta ei mua, niinku, mun mielestä se on muiden niinku kuuntelijoiden täytyy sit se ajatella, että mitä me sitten ollaan ja tälleen näin. Mutta joo, tällaisia ajatuksia. Itselläkin ajatukset punkista, siis en ole sillain, mä en ole edes mitenkään ihan hirveästi ehkä kuunnellut punkkia, enkä silleen mieltänyt itseäni punkkariksi. Totta kai sitäkin musa aina kuunnellut jonkin verran, mutta silleen, että siihen tavallaan niin kuin ajatukseen punkista tai siihen ideologiaan liittyy just ehkä se tee se itse meininki ja sitten semmoinen, no se tekemisen meininki on se, mikä on itselle tosi tärkeä silleen, että ei, että se on tosi semmoinen niin kuin mahdollistava asia niin kuin aatteena ja semmoisena, että niin kuin mitä on itse lähtenyt soittamaan vaikka tässä bändissä bassa oli silleen, että ei ollut oikeastaan mitään semmoista basistihistoriaa, mutta sitten koska mielisin tämän niin kuin punk-bändiksi, mä ajattelin, että mä voin vaan tehdä sen silleen, että jos mä niin kuin jotenkin hanskaan ne biisit, mitä pitää opetella, niin se riittää. Ja se on semmoinen niin kuin punkin voima, mistä ammennan oikeastaan tosi monilla elämän osa-alueilla. Et ei tarvitse olla silleen niin kuin super pro, että voi vaan tehdä. Se on siistiä. Niin, ja sitten kun punkkareita tai kun sanotaan, että punk, niin, tai on monenlaisia, ja, tai että se on niin monitahoista, niin sitten just itse kanssa samoin, niin kuin moni muukin tässä liittää sen tuohon just niin kuin teessä itse homman ja semmoisen niin kuin rakkaudesta rosoisuuteen, tai joku semmoinen. Joo, tässä tuli hyviä tiivistyksiä, niin en ala niitä toistamaan. Olen samoilla linjoilla, kyllä. Olen just itse lukemassa tämmöistä, tai jo toiseen kertaan lukemassa tämmöistä New Orderin Joy Divisionin Bernard Sumnerin elämänkertaa. Niin se just miettii sitä, että missään vaiheessa niin kun se punk, Kari homma hävisi sitten niiltä itseltään, että niin punk-bändinähän se aloitettiin vielä siinä ensimmäisessä aallossa, mutta et viimeistään siinä vaiheessa, kun ne teki sitä kannatussinglejä sille Englannin jalkapallomaajoukkueelle, niin siinä vaiheessa ei kyllä ollut enää mitään tekemistä niin punkin kanssa, mutta silti se on niin yksi niiden parhaista biiseistä, se World in Motion, mikä oli se jalkapallohitti. Et siinä on miettimistä. Ja on se niin kuin, että onhan noin punkin peruselementit aika nopeasti koluttu myös läpi, että jos tekee vaikka 100 sellaista niin sanottua punk-biisiä, niin sitten se 100 eka biisi onkin ehkä, että laitetaan tähänkin tämmöinen syna ja sitten soitetaan vähän erilaista biittiä ja tällaisia, niin alkaa tulee väkisinkin mieleen siinä. Mutta kivahan sitten on taas sitten niitä nopeita punk-rallejakin sitten soittaa, että sekin on toisaalta niin hauskaa puuhaa, että en mä tiedä, tuleeko seksihullut vaikka siitä tavasta pääsemään. Tuskinpa. En halaja sitä ainakaan itse. Mutta niin onhan vaikka niin tälläkin uudella levyllä tämä Pekkahan sinne soitteli just näitä mainittuja syntikoita itse asiassa, mitkä ovat aika harvinaisia aikaisemmin meidän äänitteillä tai muutenkaan. Niin kiva tehdä kaikkea pientä uutta. Joo, millainen meillä on keksitty syntikoita kuitenkaan.